Kiitos Lea ja hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolestani ja kiitos mahdollisuuksista tulla kertomaan tutkimuksesta, mikä liittyy tähän teemaan. Toimin Metlassa luontomatkailun professorina kahdeksatta vuotta ja tässä on, tämä on yhteisrahoittainen professuuri, jossa on mukana Metsähallitus ja Lapin yliopisto. Ja kerron teille tänään meidän tutkimuksesta, jota olemme tehneet viisi vuotissa tutkimusohjelmassa metsästä hyvinvointia, jossa nämä terveys- ja hyvinvointihyödyt ovat olleet vahvasti mukana, meillä on siinä noin 25 tutkijaa ollut, ollut mukana ja noin 25 erilaista tutkimushanketta. Mutta kuten tuossa äskeisessä esityksessä jo nähtiinkin hyvin, niin, niin tuota Kehittyneissä maissa stressiin, vähäiseen liikuntaan liittyvät sairaudet, masennus, uupuminen, ylipaino ja näin poispäin. Diabetes ovat, ovat yhä merkittävämpi yhteiskunnan ongelma. Ja toisaalta meillä on aika vahvaa näyttöä alkaa olla luontoympäristön myönteisistä vaikutuksista ihmisten terveyteen. Kerron vähän tarkemmin, vähän myöhemmin, minkälaista näyttöä meillä on. Ja tavallaan ollaan alettu katsoa näitä luontoalueita vähän eri näkökulmasta kuin aikaisemmin. Eli, eli ne ovat tämmöinen yksi periaatteessa terveydenhuollon resurssi asuin- ja työympäristöissä kaupungistuvassa yhteiskunnassa. Olen nostanut tähän kaksi pääkysymystä, mihin me tarvitaan vastauksia. Millaiset luontoalueet edistävät ihmisten hyvinvointia? ja mikä on tämä annos-vaste-suhde, kuinka paljon näitä alueita tulisi käyttää terveyden ylläpitämiseksi. Ja vielä kolmas kysymys itse asiassa, ketkä hyötyvät tästä eniten ja minkälaisia yksilöllisiä eroja näihin hyvinvointivaikutuksiin mahdollisesti liittyy. No, nämä terveyshyödyt ovat itse asiassa monen tekijän summa. Ensinnäkin on aika paljon näyttöä siitä, että luontoalueet houkuttelevat ihmisiä ulkoilemaan, mikä edistää erityisesti fyysistä, mutta myös psyykkistä terveyttä. Toiseksi on tämmöinen passiivinen luonnonkäyttökin, aika paljon kokeellisia tutkimuksia siitä, että nimenomaan vihreä ympäristö ja esteettiset elämykset parantavat mieliala ja palauttavat stressistä. Ja yksi päämotiivi lähteä liikkuman on nähdä kauniita maisemia, kauniita ympäristöjä, kokea luontoa. Kolmanneksi luonta ovat itse asiassa kokonaispaketti ää, ympäristöolosuhteita, eli, eli, laajat metsäalueet ja luonta vaimentavat melua ja myös parantavat ilmanlaatua, eli hengitysilma on lenkkeillessä luontoalueella parempi kuin liikenneväylien varrella, koska puusto sitoo epäpuhtauksia ja myös erilaisia kaasuja lehvästöön. Ja neljäs on tämä sosiaalinen kanssakäyminen. Se luo siihen mahdollisuuksia tai se antaa mahdollisuuden myös vetäytyä sosiaalista kanssakäymisistä aika monet suomalaiset haluavat rauhoittua ja olla yksin. Tämä näkyy, näkyy meidän näissä virstyskäyttötutkimuksissa aika vahvasti. Tämä on hyvin kulttuurinen kysymys, jos ajatellaan Euroopassa. Viristyskäyttöä, sosiaalisen kanssakäymisen merkitys on, Pohjoismaissa erityyppinen kuin, vaikka jos mennään Etelä-Eurooppaan, niin siellä yhdessä on hyvin tärkeää. Mutta näkyy myös meidän maahanmuuttajien tavoissa verrattuna meidän, perussuomalaisten viristyskäyttöön. No sitten muutama tutkimuslähestymistapa, mitä mitä me tiedämme, Luonnon terveyshyödyistä. Meillä on eniten näyttöä luonnon vaikutuksista psyykkiseen hyvinvointiin. Eli on tehty paljon kokeellisia tutkimuksia luontokuvien avulla. Ja tuota, nimenomaan stressaantuneesta tilanteesta ää, sitten ihmiset ovat on verrattu, miten, miten luonnossa oleskelu tai luontokuvien katselu palauttaa ää, stressistä. Ja näitä on mitattu keskittymiskyvyn paranemisena, suorituskyvyn para paranemisena ja yleensä niin kuin mielialan muuttumisena. Ja erityisesti meillä Suomessa on, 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 tutkittu näitä mielipaikkoja, jotka on sitten tavallaan ihmisillä, ihmisillä, osalla ihmistä kielteisten tuntemusten ja stressaantuneisuuden säätelykeinona näitä käytetään, näitä luonnossa olevia mielipaikkoja. Ja tämmöisessä laajassa kyselytutkimuksessa Tampereella ja Helsingissä saatiin tulokseksi, että, itse asiassa tämä viheraltistus, josta, jota sanaa ei, ei välttämättä kaikki, kaikki, pidä välttämättä hyvänä terminä, mutta, mutta työpaikkaliikuntaan liittyvä luontokontakti työhön tai vapaa-aikaan liittyvä luontokontakti, kaikki tavallaan ovat hyödyllisiä psyykkisen hyvinvoinnin kannalta. Ja tosiaan myönteiset tuntemukset lisääntyvät ja kielteiset vähentyvät. Ja tässä laajassa väestötutkimuksessa 2-3 kertaa viikossa vähintään se puoli tuntia säännöllisesti käytettynä luonto parantaa psyykkistä hyvinvointia. Ja tosiaan nämä kaupungin ulkopuoliset luonta-alueet ovat jonkin verran tehokkaampia ja siellä pitäisi käydä pari-kolme kertaa kuukaudessa, että aletaan saada tämmöistä tilastollista ää, eroa tai merkittäviä ää, näkyviä hyvinvointihyötyjä psyykkiseen hyvinvointiin. No, Pohjoismaissa meillä on tehty aika vähän tämmöistä fysiologista tutkimusta, mutta näitä on tehty erityisesti Japanissa, jossa on verrattu laajojen kaupungin ulkopuolisten metsästen ulkoilualueiden käytön vaikutusta kaupungissa oleskeluun rakennetun ympäristön käyttöön. Ja siellä on keskitty nimenomaan tähän fysiologisiin tunnuksiin mitattu stressihormonia, ää, ää, verenpainetta, sydämen sykettä, hermoston toimintaa ja, ja nämä päätulokset ää, kertovat, että tämmöisillä puolen päivän retkillä kaupungin ulkopuoliseen metsään on, on, on selvästi rentouttava ja, ja nämä vaikutus ja nämä fysiologiset muutokset voidaan to, todeta eri, eri mittarein. Ja, ja tosiaan tässä on ollut hyvin suuri ero tässä koeasetelmassa, eli kaupungin ulkopuolella ja kaupungissa oleskelu, selvät erot stressistä palautumisesta. Ja, japanilaiset sertifioivat näitä ä, ulkoilualueitaan tai kaupungin laajoja metsiä tällä systeemillä. Että he sertifioivat, sertifioivat terveysmetsiä tämmöisellä kokeellisella tutkimuksella. Ja näitä on tehty noin 40, 40, 45 kaupungissa tällä hetkellä Japanissa. Japanin metsän tutkimuslaitos vetää näitä pro, projekteja. No sitten... Muunkinlaista näyttöä on, eli myöskin Japanissa on, on, on tutkittu tämmöisten viikonlopun tai päivänpituisten luontoretkien vaikutusta ihmisten vastustuskykyyn. Tuota Nippon Medical Schoolissa professori King Lee on tutkimusryhminen, tai on lääketieteen puolen tutkimusta, tutkinut tuota, tämmöisen vastustuskyvyn lisääntymistä luontoretkien jälkeen ja puhutaan tämmöisistä tappajasoluista, jotka tavallaan näitä ihmisen elimistöön tulevia pöpöjä ja viruksia ja muita tauriaiheuttajia alkavat, alkavat tuhota, kun ne tulevat tuota elimistöön, niin tämmöisen luontoretken jälkeen tämmöisten tappajasolujen määrä on, on suurempi, kun, kun ollaan liikuttu luonnossa verrattuna kaupungissa oleskelun ja kävelyyn ja tämä vaikutus näkyy verikokeissa noin seitsemän päivän ajan. Eli tavallaan kerran viikossa luontoretki mahdollisesti ylläpitäisi ja parantaisi ihmisten vastustuskykyä. Sitten tuo viimeinen esimerkki tuossa liittyy professori Ilkka Hanskin ja Tari Hahtelan aika tuoreeseen tutkimukseen, eli yleensä luontokontakti ja luontoalueiden läheisyys asuinympäristö asuinympäristö näyttäisi vähentävän sairastumista allergioihin. Ja tämä liittyy siihen, että, että ihmisten ihon pinnalla oleva bakteerikanta ja jopa suolistossa oleva bakteerikanta muuttuu sen mukaan, minkälainen kontakti ihmiselle, minkälaisia, minkälaisten bakteerin kanssa ollaan tekemässä. Eli puutarhan hoito ja mustat kynnenaluset ja, ja kaikki tämä kontakti maaperäeliöstön kanssa ja luonnon kanssa tekee, tekee hyvää ihmiselle ja tavallaan monipuolistaa ihmisen oman bakteerikannan, jo, jolla, jo, jolla on myös vastustuskykyä parantava vaikutus ja liittyy näihin allergioihin. Tämä on ihan, ihan uusi avaus tähän, tähän tuota luontokontaktin ja, ja, ja terveyden väliseen suhteeseen. Ja meillä onkin, olemme saaneet kulttuurirahastolta tämmöisen tieteiden ja päätöksentekijöiden välisen, välisen tuota, foorumin avaamiseksi rahoituksen ekosysteemi ja ihmisen terveys, jossa päästään nyt laajemmin sitten loppuvuodesta alkavassa seminaarisarjassa pohtimaan, mitä, mitä kaikkia tähän, tähän, luonnon ja ihmisen terveyden suhteisiin liittyy ja mitä siitä tiedämme hyvin tämmöisessä moni, monitieteisessä ää, seminaarisarjassa lähdemme tätä laajemmin pohtimaan. Ja vielä epidemiologisilta, epidemiologisista tutkimuksista muutamia esimerkkejä. Eli nämä ovat hyvin laajoja väestötasoisia tutkimuksia, joissa on, on, katsottu elinympäristön laatu- ja luonta tarjonnan määrää ja sen suhdetta ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin Hollannissa. Tuota, muutama vuosi sitten julkaistiin tutkimus, jossa viheralueiden määrä oli yhdessä, yhteensä koettuun terveyteen. Eli mitä enemmän näitä viheralueita oli asuinympäristössä, sitä terveemmäksi itse kokivat itseksi. Tämä siis itsensä. Tämä perustui siis itse raportoituun terveyteen. Englannissa sitten on tutkittu työikäisen väestön kokonaiskuolleisuutta ja verenkiertoelimistön sairauksiin liittyviä, liittyvää kuolleisuutta ja tutkimus, jonka Mitchell ja Popham julkaisivat neljä vuotta sitten tämmöisillä välillä ja vihreillä asuntoalueilla sairastuvuus ja kokonaiskuolleisuus oli pienempi kuin, kun, tuota, kun tiiviisti rakennetuilla alueilla, kun vakioitiin ikä, sukupuoli, koulutustaso, tulotaso ja näin poispäin. Ja Japanissa myös iäkkäiden henkilöiden äh, lähistöllä olevat viheralueet tukivat äh, heidän, heidän terveyttään, eli viiden vuoden seurantajaksolla nämä henkilöt, joilla oli näitä puistoja ja viheralueita lähellä, olivat todennäköisemmin vielä, vielä elossa, kun, kun, kun tätä tutkimusta, seurantatutkimusta tehtiin. No, millaiset luontoalueet edistävät terveyttä? Sanoisin, että nämä lähiviera mutta myös kaupungin ulkopuoliset alueet ovat tässä, tässä tarpeellisia. Ja tämmöinen säännöllinen luontoalueiden käyttö tai luontomatkat maaseudulle tukevat terveyttä kumpikin. Me ollaan äh, saatu tämmöisiä tutkimustuloksia Suomessa. Kalevi Korpelan kanssa julkaistu yhteinen tutkimus äh, pari vuotta sitten. Eli tämmöiset metsässä sijaitsevat liikuntareitit, ranta-alueet ja, ja, yleensä ulko alueet siellä koetaan vahvempaa elpymistä kuin omaksi mielipaikaksi mainitussa puistoissa, rakennetussa puistoissa tai kaupunkikeskustoissa. Nämä luontoalueet näyttää antavan kuitenkin vahvempia elpymiskokemuksia. nyt kun ajatellaan kaupunkisuunnittelua, niin, niin tuota, kun viheralueet ja luontoalueet pienenevät, niin nämä Viristyskokemukset ja ne hyödyt, mitä ihmiset sieltä saavat, niin ne voivat olennaisesti muuttua näiden alueiden pienenemisen ja pirstoutumisen johdosta tai esimerkiksi voimakkaiden metsien hakkuiden myötä. Meillä on erittäin laaja maisema, metsikköarvostus, metsäarvostus, maisema pohja, Pohjoismaissa ja Suomessa 70-luvulta lähtien. Ja tähän kokoisin muutamia asioita, minkälaisista luontoympäristö pidetään. Meidän ei tarvitse uudelleen keksimään, vaan voidaan katsoa näitä preferenssitutkimuksia. Eli vesistöt ja luonnonmukaiselta näyttävät metsäalueet ovat niitä, joista pidetään. Metsätalouden jäljistä ei pidetä, ei erityisesti voimakkaista uudistushakkuista, jotka muuttavat vaisevaa laajoista tämmöisistä uudistushakkuista varttuneet, täysikasvuset, järeät metsät ovat toivottuja. Tietty näkyvyys, puoliavoimuus, kulkukelpoisuus on suomalaisille tärkeä, maiseman vaihtelevuus ja turvallisuuden kokemus on erittäin tärkeä. Tämä liittyy tietysti kulttuurisesti, jos ympäristöä ei tunneta, niin haluaa tietää, missä on ja, ja tuota, nähdä ympärilleen. Ja myös tämmöiset reitistöt ja palveluvarustus, Luo merkitystä sille, että olen turvassa ja tiedän missä olen. Ja jos me ajatellaan meidän kansainvälisiä matkailijoita, niin nimenomaan suomalainen luonto ei ole niin tuttua, vaan he tarvitsevat ohjausta ja opastusta. He uskaltavat myös lähteä näille meidän hienoille luontokohteillemme. Ja myös esimerkiksi lahopuut ja niihin suhtautuminen vaihtelee näissä metsikköarvostustutkimuksissa. Osa liittyy turvallisuuteen. Ja, ja osalla vastaajilla taas on hyvää ympäristön jotka ymmärtävät näiden lahopuiden merkityksen biodiversiteetille, että täällä on hyvin myös tämmöistä erilaista, en mene yksityiskohtiin, mutta meillä on myös paljon tietoa tästä, miten ihmiset, minkälaista ympäristöstä ihmiset pitävät. Tässä tämmöisiä keskiarvotuloksia. Ja tuota myös hieman Pikainen katsaus vielä, mihin perustuu tämä väite, että nämä suuret kokonaiset luontoalueet ja niiden pirstoutuminen haittaisi luontokokemuksia. Tässä Länsivantaa Länsi yleiskaavaa tehty tämmöinen sosiaalinen arvokartotus. Tämän alueen väestölle lähetettiin postikysely, jossa he merkitsivät itselleen, mielipaikat, eniten käytetyt paikat ja myös sellaisia laatuja, joita he hakevat tältä alueelta, eli missä on kaunista maisemaa, mistä löytyy rauhaa, hiljaisuutta, ää, metsän tuntua. Ne olivat ne kolme tärkeintä, mitä ihmiset lähtivät hakemaan. Ja mitä punaisempi tämä alue on, sitä enemmän tämä alue sai ääniä. Ja nämä arvot tosiaan niin kertyivät muutamille laajemmille luontoalueille täällä. Täällä. Ja täällä on paljon äh, pieniä viheralueita, jotka jäivät melkein valkoisiksi, eli siellä on puist, pieniä puistoja, jotka, joissa niitä laatuja, mitä ihmiset hakevat, ei välttämättä löydy, vaan, vaan todella kaupunkirakenteesta isommat, isommat laajemmat luontokokonaisuudet ovat varsin arvokkaita. Ja tässä on tota tosiaan, kuvaa tästä alueesta ja tuolla on tuo Raappavuoren alue, mikä nousi kaikista äh, tärkeimmäksi alueeksi Vantaalla. Täällä on musta Linnaisten metsäalue, joka sai paljon arvoja. sitten nämä Vantaanjoen maisemat, missä on vesistö ja, ja, tuota, peltomaisemat, nousivat siellä kärkeen. Ja tämä arvokadotus ohjasi ja auttoi rakentamisen ohjaamisessa, jota oli, oli, jo keritty ehdottaa itse asiassa tälle yhdelle tämän alueen helmistä, ja tavallaan tämä sosiaalinen tieto otettiin sitten tässä kaavassa huomioon. Selvä kolme minuuttia näyttää olevan tuolla. Aha, okei. Okay. Sitten ihan pikaisesti tuota, ää, näytän, kerron meidän meneillään olevasta tutkimuksesta. Tämmöinen Green Health-tutkimus, jota ollaan tehty japanilaisten kanssa yhteistyössä. Ja meillä on tässä myös tämmöistä ää, kaupunki. Ää, ympäristön luontoalueiden tarjonnan vaikutusta terveyteen äh, tutkitaan ja sitten tämmöisten äh, kenttäkokeen avulla Helsingissä äh, tuota, ollaan katsottu, miten, miten tuota, ihmiset palautuvat stressistä kolmessa erilaisessa ympäristössä. Me ollaan täällä mitattu verenpaineita, sydämen sykettä, äh, stressihormonin erittymistä tällä alueella mitattuu mitattu, tuota mielialan muutoksia kolmessa ympäristössä, Helsingin keskuspuistossa, tämmöisessä isossa rakennetussa ympäristössä ja kontrollialue on täällä Helsingin keskustassa. Tässä on myös sitten mitattu tuota ilmansaasteita ja melua. Ja, tuota, ensimmäiset tulokset on saatu ja tosiaan nämä kaksi luontoaluetta niin eroaa. Tässä on psykologisia mittareita, niin selvästi tämä elpyminen lähtee siellä liikkeelle. Tuo pihreä katkoviiva on Helsingin keskuspuiston metsä ja täällä on sitten kaupunkiympäristössä, jossa mieliala ei työpäivän jälkeen kovin paljon näitä kohenevan ja kaksi erilaista mittaria. Nämä luontoalueet ja tämä kaupunkialue näyttää erottuvan aika selvästi toisistaan. Ja me näitä tuloksia ollaan tässä ihan lähi aikoina julkaisemassa, mutta aika selvästi nämä luontoalueet ja isot kaupunkien näyttävät toimivan stressin säätelyssä aika hyvin. Ja tuota, seuraava vaihe on varmaan mennä tähän terveyshyötyjen taloudelliseen arvottamiseen. Ja me tässä joudutaan taas uudenlaiseen tutkimuskenttään ja vyyhteen. Ja me yritämme sitten saada kiinni terveyshyötyjen taloudellista arvoa osana metsien virskäytön hyötyä. Siitä joku, joku, osa saadaan sitten tämmöisellä taloudellisella mittareilla kiinni. Eli tosiaan meillä on kohtalaisen hyvää näyttöä luonnon terveyshyödystä, mutta me tarvitaan lisää kyllä yhteistyötä ja tutkimusta tässä asiassa. Ja nimenomaan vielä mennä lisää pois omalta mukavuusalueelta lääketieteen, ympäristötieteiden kanssa, vahvistaa yhteistyötä. Ja nimenomaan täytyy ymmärtää paremmin näiden luontoalueiden rooli ihmisille ja pohtia tätä luontoalueiden kokonaistarjontaa sekä kaupungissa että kaupungin ulkopuolella yhdessä käytännön toimijoiden kanssa. Ja meillä on paljon mahdollisuuksia kehittää tästä tuota, ottaa näitä huomioon kaupunkisuunnittelussa, terveyden edistämistyössä ja luontomatkailussakin yhdessä kaikkien toimijoiden kanssa.